Patsas polvistuu jalustan päälle, jossa lukee isänmaalle 1939-1944. Patsan takana puolestaan on kellotapuuli. Patsalla on päällä sotilaan asu. Salosten hautuman vanhin osa on peräisin 1600-luvulta. Sijaitsee kirkon pohjoispuolella. Tältä alueelta ei enää luvuta hautauspaikkoja, mutta vanhoihin sukuhautoihin voidaan edelleen haudata. Sankarihauta sijaitsee heti kirkkotarhan pääportista sisään astuttaessa oikealla. Sankarin haudalla on kuvanveistäjä Ensio Seppäsen vuonna 1971 toteuttama sankarin muistomerkki sotilaan rukous. Seppänen syntyi 7. syyskuuta 1924 Kemissä. Kuoli 28. kesäkuuta 2008 Kemissä. Hän opiskeli taideteollisessa korkeakoulussa 1946-1949 sekä Italiassa 1956-1957, jonka aikana hän myös esiintyi avustajana Italiassa elokuvassa Muistoja Italiasta 1957, missä myös Vittorio De Sica näytteli. Patsaan edessä näkyy Salosten kirkko vuonna 1973. Hän kävi Herttoniemessä Suomen kuvanveistäjien liiton pronssivalukurssin. Seppäsen veistokset ovat pronssia ja graniittia, eri tavoin työstettynä sekä jaloterästä hitsaamalla muotoiltuja, ja suurin osa on näköispatsaita. Niillä on tyypillistä, että asusteet ja työkalut ovat historiallisesti oikean näköiset. Merkittävä Seppäsen veistoksille on se, että suurin osa niistä on tilaustöitä. Julkistöiden lisäksi hän teki lukemattoman määrän hautaveistoksia, reliefejä, muistokivisuunnitelmia, muotokuvia, pienoisveistoksia yksityisille henkilöille sekä suunnitteli urheilu- ja järjestelippuja, standaareita, käsiohjelmia ja julisten mainoksia.